Eli tänään meidän koulun Otto siis kävi koululla, ei siis niinku koululla, vaan koulun vierisellä autotiellä ajoi semmosia karssurekkoja. Tuolla mun saalis. Ei se paljon on, mutta riittävästi iloa. Mä syön tällaisen. Mulla oli tällaisia 2 päärynää. 2 päärynää. 2 tällaista. Jotain. Kaksi tällaista. Tämmönen. Tämmönen sitruunakarkki. Sitten näitä mun lemppareita. 2 punaista. Keltaisia on 2. Ja yksi tämmönen muuten lemppari oranssi. Eli tässä on mun karkkisaalis. Niitä saattaa vielä olla siellä, mutta mä en oo ihan varma. Siellä on mennyt visko niitä. Saattaa vielä olla siellä, mutta mä en tarvitse. Koska siellä saattaa vielä tyyppejä etsimässä. Kiva ystävänpäivä saalis. Hei hei. Heippa.